Tässäpä meillä on tämmönen köyhän miehen tukivarsisuunnitteluohjelma. Meillä on täällä tikkilanka, tukivarren mittaan taitettu mutka. Tehdään korvakkua tuohon, niin kynä tuohon ja vedetään tällä. Saadaan sitten porata ne reijät sillä lailla, että kun muutetaan tukivarren paikkaa ylemmäs tai alemmas, niin ei tarvi aina sitä tukivarren mittaa muuttaa. Siinä on ihan hyvä konsti millä sen saa aika kohdalleensa, että ei ole joka muutoksessa ne pyörän kulmat aina ihan sekasti. Kun meillä on haluttu korvakon malli tehty tämmöstä pahavista, se nyt on ylipitkä vieläkö, sen saa helposti tuohon päälle ja paikalleensa, niin se on koronsa, mutta tuossa on merkki, että saa ajaa se laaserilla oikeaan kohtaan, eli korvakko tulee näin, piirrellään se tuohon peltihin ja leikotaan sieltä semmosia kappaleita, sitten mä otanko ne kappaleet tehty, leikkaa tuota kaarta pitkin ja merkkaan ne reijän paikat. Niin sitten ne on semmoisella sopivalla kehällä nuo reijät siinä. Eikä tarvitse aina muutella sitä tukivarren mittaa. Ei muuta kuin leikotaan nuo palat pois. Much later. No joo, nyt meillä on siinä korvakkeet leikattu. Mä ruukaan tehdä sillä, että mä hitsaan tommosen pienellä virralla tommoset makkarapötköt tuohon. Saa pysyyn kaikki paikallaansa, niin saa hiuan ne sillä lailla, että kaikista tulee saman kokoisia ja näköisiä. Helpoihan ne vois jossain teetättää, mutta ei niitä nyt kaikilla ole varaa vain teetättää ja aina kaikkia nippeleitä. Nyt tuosta kun porataan vain läpi sitten ne reijät siihen, niin ne on silloin joka levyssä samassa kohtaa. Ja passaa, ei tarvitse sitten isonnella niitä reikiä ja viilailla johonkin suuntaan aina kun joku on pielessä. Mutta kun tehdään reijät niihin nyt. Meillä on siinä osimoilleensa 4 samanlaista korvaa. Joo, ne hitsit pois, niin ei paljon tarvitse kolauttaa. Ei muuta kuin niille hakee nyt paikkaa mihin ne asennetaan. Several days later. Menen täällä vähän sorvaushommia. Päästään tukivarsien tekoon, sorvataan siihen vähän se osia tulee. Ruvetaan tekee sitten jikiä, missä voidaan ne hitsailla tasahan. Täällä ensimmäiset palikat on tulos. Katsotaan mitä tästä tulee. Okei. Sielläpä se on ensimmäinen tukivarren pola. Täältä tulee tuonne sitten toinen varsi. Korvakokki on nyt paikallaan ja säätöreikiä on niin, että luulis riittävän. Täällä on laskeskeltu noita rollcenttereitä ja muita juttuja. Aika huonosti näkyy. Tänne on piirretty mittapiirastuksena nuo tukivarret ja on pari tikkilankaa, jolla voidaan tukivarsia asentoja. Siitä laskeskeltu noita. Ei oo niitä hienoja tietokoneohjelmia ja muita millä tuhertaa vähän se syyleriä. Sen vähän joutuu miettimään kaikkia samalla koko ajan. Mutta
Ja sekä saanut tukivarret tehtyä, niin sittenhän se on melkein rattailla. Sillä etuiskarille on paikka ja täällä takanakin on nyt tämä peräkehto paikallaan. Siellä on tukivarren korvat ja muut. Ja periaatteessa puutukko nuo tukivarret vai? Tukivarret vai? Saa nyt ruveta tekemään niitä oikein paremmin, niin saa ajaa se rattailleensa tuosta. No, on kyllä mielenkiintoisia laskelmoja näitä kaikkia kulumia ja muita, mutta voiko joku osaisi sen kertoa, että mitä ne pitäisi tämmöiseen olla? Nämä nyt on meidän parhaat arvaukset ja siitä säätömahdollisuutta mahdollisimman paljon joka suuntaan, niin näkyy, että tuolla on noita säätöreikiä on heti naurettavan paljon, mutta ei tiedä mitä haluaa, niin kokeillaan vähän kaikkia. Saa ainakin laittaa laidasta laitaan ja kokeilla mitä ne vaikuttaa. Eipä siinä mä rupean sorvaan lisää noita holokkeja. Kateillaanpa taas. No siinäpä on nyt nuo tangot. Pitemmälle ei pysty ennen kuin tekee jiki, että pystyy tehdä tähän nämä korvakot, että saa kaikki sitten molemmin puolin samaan kohtaan. Ja jos johonkin tulee ajeltua, niin saa sitten helppo tehdä uusia, kun on suoraan jiki, missä tekee, jos vääntyy mutkalle tai muu. Nyt se on pakko tehdä se jiki seuraavaksi, pitemmälle ei pääse ilman sitä. Palataan siihen myöhemmin sitten. Later. No niin, nyt on saatu tukivarsitehtailut käyntiin. Tehtiin tuo jiki tuommoisesta 30 milliä vahvasta vilimivanerista, koska semmoista sattuu oleen. Siihen on helppo tehdä reikiä, että pääsee heppaahan kaikki kiinni. Ja tässä nyt tulee niin jokaiselle tukivarrelle tulee oma jiki tuohon samahan. Tuolla nyt rupeaa olemaan jo vähän hitsaitu noita. Tää ne vielä vahvistaa. Nämä on nyt hitsattu tikillä. Tikillä, jos ne nyt sitten olis sen lujempia. Tiedä häntä. Kun ei osaa hitsata, niin onko se yhtään sen kummempi. Mutta hyvää harjoittelua tulee tuosta hitsaamisesta. Siinä nyt on periaatteessa taakse on nuo alatukivarret, niihin nyt tehdään sitten vahavikkeet vielä. Ja sitten nuo putkenpätkät tuossa, niin ne on sitten etualatukivarret. Ja tämä mikä nyt on täällä tulossa, niin tää on sitten taakse ylätukivarsi. Takanahan tulee päällekkäiset kolmiotukivarret tuonne. Ja Eesa on sitten ihan perus Personin systeemi, että tänne ei tule tuo alatukivarsi vaan. Korvakot on siellä valmiina jo ja nämäkö saadaan tehtyä ja ei tiedä, vaikka sen kohta saa päästää irti tuosta pöydästä ja panna rattailleensa. Luultavasti ensi video saa sitten siitä lisää. Katsotaan miten saajahan loput osat tänne, että milloin saajahan. Eipä siinä muuta kuin jatkamme siitä. Se menee luultavasti tonne ensi vuoden puolelle. Hyvät joulut ja uudet vuodet vaan kaikille ja mukava, että jaksatte seurailla näitä videoita. Katsotaan, jos niitä jaksaisi vielä tehdä lisääkin sitten. Katsotaan, moi!